Kaikissa merenrannikkokaupungeissa hyvin tuttu alusmalli on kaljaasi. Helsingissä näkee sitä joka satamassa. Lasti on purettu, on vielä otettava polttoainetta ja öljyä moottoria varten, ennen kuin alus on valmis lähtemään noutamaan uutta kuljetettavaa. Arkipäivinä on rannassa useampiakin aluksia yhtä aikaa, mutta sunnuntaiksi koittaa jokainen kippari päästä pois kaupungista. Köydet irti ja moottori käyntiin. Ja niin alkaa matka. Jos käy pienikin tuulen henki, joka vetää purjeissa, niin silloin purjeet nostetaan. Purjehduskausi on lyhyt. Kipparin täytyy laskea tarkoin jokainen matka, ettei menisi aikaa hukkaan. Ja kuitenkin koittaa hän järjestää matkat siten, että pääsisi lauantai-iltana kotiin, jossa vaimo, lapset ja nimenomaan sauna odottavat. Aluksen miehistöön kuuluu tavallisesti 3 tai 4 miestä, ja on heidän osattava sekä ohjata alusta merimerkkien mukaan, että hoitaa purjeita huonollakin ilmalla. Vaikka reitti useimmiten onkin sama, tulee joskus tehtäväksi pitempiäkin matkoja. Niinpä matka Ruotsiin ei ole kovinkaan harvinainen, ja näitä matkoja varten on merikorttien ja merimerkkien tunteminen aivan välttämätöntä. Koti näkyy jo ja ankkuri on laskettu. Isän tulo on huomattu ja siitä on kerrottava toisillekin, että ennättävät rantaan isää vastaan. Jopa häntä on ehdittykin kaivata. Aluksen omistaa useimmiten jonkinlainen yhtiö, johon kuului 2 tai useampia miehiä. Alukset valmistetaan omin voimin, itse valitaan sopivat puut metsästä ja kaadetaan ne. Kaaripuut höyrytetään ennen taivutusta omatekoisessa höyrytysuunissa. Kaikki pultit ja muut rautaosat valmistetaan omin käsin. Näin tehdään kaikki, mikä vain on mahdollista omin toimin. Palkattu työvoima tulisikin liian kalliiksi käyttää. Mutta kun ei ole peukalo keskellä kämmentä, niin syntyikin sitten sellainen alus, jonka rakennuksessa ei ole missään paikassa huolimattomuusvirheitä. Jotta laivan runko ei mätänisi ilman ja kosteuden vaikutuksesta, täytetään uuden aluksen kaikki ruumat, ilmavälit suolalla ja päällepäin vedetään termaa. Vieraankin silmä huomaa aluksen kauneuden, mutta kuinka kaunista mahtaakaan olla itse rakentajien silmissä. Jos aluksen rakennuksessa on ollut paljon työtä, niin sitten vasta oikein työ alkaakin, kun alus on vesillä. Lastaus aloitetaan jo aikaisin auringon noustessa. Suureksi on tullut jo tämäkin hiekkakuoppa, joka on vain yksi monista, josta Helsingin tuodaan tärkeätä rakennusainetta. Vaunu toisensa jälkeen täyttyy, kuljetetaan rantaan ja tyhjennetään lastiruumaan. Hiekkaa alettiin lastata aivan meren rannalta, mutta kun päästiin vähän kauemmaksi rannasta, tuli eteen kivivyöhyke ja luultiin jo, että hiekka loppui siihen. Eräs kippari ei kuitenkaan uskonut, että koko saari olisi vain kiveä. Ja eräänä talvena kaivoi hän vähän matkan päähän sisämaahan usean metrin syvyisen kuopan parin apulaisensa kanssa. Nyt huomasi hän, että lähellä rantaa oli kuin kivinen valli, ja sen jälkeen alkoi taas puhdas hiekka. Tämän jälkeen kaivettiin syvät leikkaukset kapeata rataa varten kivivallin läpi, ja hiekan lastaus voi taas jatkua. Rata on rakennettu hiukan kaltevaksi rantaa kohti, ja nyt tulla huristavatkin lastatut vaunut omalla painollaan aina alukselle saakka. Mistä ne pienellä nykäyksellä saadaan tyhjennetyksi. Maanomistaja ottaa maksun joka ainoasta hiekkakuutiometristä ja saa siitä sievoiset tulot vuosittain, tekemättä itse mitään asian hyväksi. Kaiken työn, kuten mullan ja saven poiston, radan rakennuksen, vaunujen valmistuksen ja muun maksaa kippari. Thank you.
viimeinen kuorma on kaadettu, niin jo vesi lainettiinkin kannella. Ja niin jää taakse lastauspaikka, jossa toiset taas vuorostaan nopeassa tahdissa lastaavat aluksiaan. Saimmekin kaljaasimme ensimmäiseksi lastatuksi, eikä mikään toinen alus näy vielä meitä seuraavan. Heti kun on irtauduttu rannasta ja saatu purjeet ylös, alkaa aluksen puhdistus. Eikä yksin lakaisu riitäkään, vaan kansi vielä huudotaankin. Ja sitten on aika muistaa omaakin puhtauttaa. Tässä sokkeloisessa saaristossa on kipparin tunnettava reitit erittäin tarkasti, sillä metrinkin poikkeaminen voi olla kohtalokas. Jos alus jäisi karille, olisi vain toivottava, että vesi nousee, tai sitten on purettava lastia mereen, kunnes alus irtoaa. Näiden kaljaasien kantokyky vaihtelee noin 90 tonnista 200 tonniin, ja ettei oltaisi riippuvaisia yksinomaan tuulista, varustetaan ne raakaöljymoottoreilla. Jos sattuu hyvä myötätuuli, niin vauhti on niin suuri, ettei moottorista ole mitään hyötyä, ja siksi se saakin olla pysäytyksissä. Toivokaamme vain, että näillä kunnan työntekijöillä olisi vähän vastuksia ja oikein runsaasti myötäisiä raikkaita tuulia.